siihen Petsen videoon. Ja joo, mulla on uusia Petsejä. Ja se viimeinen Petsen video. Koska mulla meni se kuvausaika. Tässä mä koska mulla on vaan 5 minuuttia aikaa kuvata joten. Ja no joo. Tässä on tämmönen kissa. Sillä on tuolla LPS-merkki. Ja tuolla on reikä. Ja ja normaali se on tässä. Sitten on tämmönen lehmä. Mä en löydä siellä LPS-merkkiä, että tässä on kyllä se. Ja tosiaan tuolla on reikä. Sitten tämmönen koira. Siinä on magneetti tuossa. Mä en muista missä on se LPS. Ja se on tämmönen husky, mun kaverillakin on tämmönen, mikä oli sen synttärillä. Ja sitten tässä on karhu. Sitten tässä on tämmönen koira. Siinä on tuossa reikä siellä. Ja sitten tossa on LPS-merkki. Sitten mulla on tämmönen. Tää on taas tämmönen. Sitten kaunokirjoituksella on kirjoitettu. Sitten se on tämmönen rapu. Sitä on vähän maalattu. Sitten siinä on tuolla, onko toi magneetti vai? Toi on reikä. Ja joo, tästä on ihan kiva. Sitten on viime videossa näkyy veli. Tässä on tämmönen. Tää on rumma, tää oli harmaa. Mä tykkäsin siitä paljon enemmän. Sitten tässä on tämmönen. Tuolla on reikä, tuossa on jotain tekstiä ja tuossa on LPS tuossa pepussa. Sitten vika. Tässä. Siinä on magneetti tuolla, siinä on joku C. Sitten ei ole LPS-merkkiä, mutta tämmönen. Ja tosiaan mä en sano missä mä asun. Kyllä mä ehkä kaupungin. Joo, en. En sano. Sori, mun varpaat näkyy. Tää on vähän outo video, kun mä näytin itteeni. Tai en mä oikeastaan näyttänyt, mutta joo, siinä on mun petsit. Moikka! Tää oli tän vikaosa. Sori, meillä tulee ensi viikon perjantaina tai lauantaina tai sunnuntaina uusi video. Koska mun kaveri Tiia, ei se nimi ollut Tiia edellenkään.
mun kaveri tulee. Sen nimi ei ole Tiia. Sanoin sen. Kyllä 15 Karibiassa videossa mä sanoin Tiia, vaikka se ei ole mun kaveri ees. Niin se tulee taas käymään se suolussa, mutta voiko mulla olla äkkiä kohta tää juttu?